Kalle Kustaa Korpin seikkailut, jotka saivat nekin hyvän vastaanoton. Pyysin sinua lukemaan tämän sarjan varsinaisen ensimmäisen osan vuonna 1945 ilmestyneen Pekka Lipposen seikkailu numero 1, kuten tässä kirjakannessa on tällainen punainen lätkä laitettu se Ben Huronin testamentti teoksen pikainen luku, kuten tämä radiokunnon päälle kirjoitettu teksti oli. No siis, tämähän on Reeni poikamainen ylistely. Kepeä, todennäköisyyksiä uhmaava ja nopeakäyttöinen läjäys. Lähempänä kuvatonta sarjakuvaa kuin syvää proosaa, mutta kaikki näissä tämähän oli hauska läjäys. Sitten kuitenkin just sillä tavoin oman niin parodia-ulottuvuutensa myös hyvin ymmärtävä, että tämä ei ole kiusaannuttava. Vakavissaan kirjoitetut, liian tosissaan itsensä ottavat tekstit, jos ne on huonoja, niin ne on vaan niin huonoja. Tämä on kaikkea muuta kuin nerokas, mutta tämä tyylilaji on niin hyvin hallussa, että se on kauhean sujuva. Sitä, että se olisi niin kuin unelmatekstin päälle kirjoitettu, niin ei varmaan huomaa, jos ei sitä asiaa erikseen ajattele. Nopeat käänteet tietysti kyllä kertoo, niin että sä kuulet päässä sinne ääniteosteet, jaha, nyt kulman takaa taas ilmestyy jo päälle. Outsider on hommassa osannut myös kansioida.